avata helppoa. Mutta sitten toinen. Mitä lisää? This staff will make an excellent gift for my father. I suppose you wouldn't know of fathers, being raised by monks. Et varmaankaan ole kuullut munkkien kasvattamista isistä. Kestää näin kauan, Anksu. Anksu. Hän on minun. Pitäkää tallessa. Tuulisotureita. Avatar Kyoshi syntyi täällä 100 vuotta sitten ja on ollut kuolleena jo kauan. Kuulitko jo? Avatar on meidän saarella. Kala ei ole liha. Koska jään kiinni, kun hallitsen vettä. Luulen, että hallitsee on, mutta tämä saattaa toimia. Kaivosten välillä on ilmastointikuiluja. Aan lähettää voimakkaan ilmavirtauksen tuolta tänne. Lohkare kohoaa ja ihan kuin joku hallitsisi maan voimaa. Itse saat nyt tuntea maan voiman! Koettakaa päättää, bisoni vai buffalo. En tunne eroa, mutta se ei ole pääasia. Minä päätän pääasioista, hölmö! Monkey Yatsu said that Avatar Roku would help me. Munkki Kiatsa sanoi, että munkki Roku auttaisi. Kenraali Airo. Missä olen? Iro, setä! Kuuluisa kenraali Airo. Kaalini! Komeetta tulee takaisin kesän päättyessä. Tulen valtias käyttää sen voimaa voittaakseen sodan lopullisesti. Sinä hiiskut. Päästä minut alas, päästä nyt! Kuka uskaltaa kurkistaa pussiin? Väistä, törppö! Pois tieltä, ruipelo! Minä edes yritän keksiä, kuinka pääsisimme ulos täältä. Hippi! Oletkin vain pikkuruinen sininen. Olen palvelija ihmistä suuremmalle legendalle, mutta hän elää. Hän on elävä legenda. Yeong Yeong. Says you haven't mastered waterbending and earthbending yet. Et hallitse vielä täysin vettä tai tuultakaan. Onko suunnitelmaa? Suunnittelen sitä. Tervetuloa Avatar A. Ei, se on susikko! Suko, tarkoitin vain, että perheessämme asiat eivät aina ole sitä, miltä näyttävät. Sinä olet sitä, miltä näytät. Ristiriitaiset tunteet on nyt kukistettu ja Boulder on valmis kietomaan sinut otteisiin. Kerro, kun olet valmis, pastori. Pastori. Mitä?